mennyt nyt ihan täysin käppyjumiin. Mä oon ollut kello 14 asti niin kuin legit hereillä. Kello on nyt joku vähän vähän 6. Joten mä olin silleen, että niinku, et fuck it, mä en enää niinku jaksa yrittää nukkua, niin ehkä mä nyt tästä nousen. Siis ärsyttävintä oli vielä se, että mä niinku menin silleen nukkumaan, että mulla on 9 tuntia aikaa nukkua yli. Sitten ekat 1,5 tuntia menee siihen, että mä yritän nukkua ja samalla niinku kuuntelen podcastia. Silleen, että en saa unta, sit saankin unta, herään 2 tunnin päästä uudelleen. Menen vessaan ja sitten en saa enää sen jälkeen unta. 9 tunnin unet muuttu 4 tunnin uniksi. Let's go. Vaikka tää näytä ihan siltä. Ei olekaan kyllä enää oikeasti niinku mikään huomenta, kello on tyyliin 12:30, melkein huijasin, 12:30. Eli sit kun mä oon herännyt, on mennyt jo niinku yli 6 tuntia. Ja mä oon vieläkin tässä samassa rakennuksessa, kämpässä, huoneessa, joten mä ajattelin nyt lähteä ihan törkynopeesti siis kävelemään ennen kuin mun pää hajoo. Mutta on siis tosiaan, tein äsken meidän yhdessä podin editoin loppuun keskiviikolle. Me puhutaan tässä jaksossa keväästä ja siitä fiiliksestä ja kaikista niistä onnen ja ilon jutuista. Ja mitäköhän muuta? Mä oon niin innoissani tästä viikosta, koska tällä viikolla tulee tapahtua niin paljon kaikkea kivaa. Mut samaikaisesti mä oon tosi niin kuin, silleen vihanen itselleni siitä, että mä en kuvannut esimerkiksi viime viikkoa, jolloin mä varmaan puolet itkin siitä. Ja sitten, että nyt mä niinku kuvaan semmoisen viikon, jolloin mulla on tosi paljon kaikkea kivoja juttuja tapahtumassa. Niin sit se taas silleen, että niinku, et ei, koska tää ei oo niinku todellisuutta. Siis tää on niinku eka kerta pitkään aikaan, kun mä teen silleen kun jotain näin paljon viikon aikana. Koska yleensä mun päivät on, ja viikot on näyttänyt tältä, että mä oon tälleen 6 tuntia, 8 tuntia, 10 tuntia kotona tässä samassa kämpässä. Mutta lähdetään kävelemään ennen kuin mun pää räjähtää, että mä pääsen vielä niinku huomiseen päivään, jota on niinku vielä kivempi kuin tää. Koska mä menen katsoa taas asuntoa. Ja siis niin kivaa asuntoa, että mä oon tietysti mun päässä kuvitellut sen niinku täysin mun asunnoksi. Että miten mä sisustan ja kaiken. Siis se on mun asunto. Mä haluan sen. Mä en kestä. Täällä on yhtäkkiä siis päivässä pyyhitty, siis ei oo nää hiekkaa. Siis nää tiet on putsattu. Siis tää on kirjaimellisesti niinku kevään merkki. Skrpäppää, mun perusnurkassa taas jälleen kerran. Kävin kävelyllä ja musta tuntui, että musta nousi ihan joku niinku uusi ihminen. Mä olin vaan siellä kävelessä tälläin silleen, että wow, mä pääsin jotenkin semmoiseen gen moderni, mä olin vaan silleen, että niinku, ihanaa. Tykkäsin erittäin paljon. Tulin kotiin, söin, jään ruoan jälkeinen pepemaake. Totta kai, siis mä jotenkin tarvin aina ruoan jälkeen jotain hopokasta juotavaa. Niin tänään ja eilen. Jotain limua aina. Mutta siis tosiaan, äsken meikkasin ja nyt mun pitää aina kuvaa muutamat videot, että mä pääsen sitten leikkelemään niitä. Ja sit mulla on tänään vielä, mikäs tuo on? Se on laitepilates. Mulla on tänään laitepilates tunti. Joten mulla on 2 tuntia aikaa lähteä sinne. Joten mun pitää laittaa nyt aika silleen niin kuin kaasuu pohjaan, että mä kerkeen. Okei, mikä tuuri? Not me! Siis kauheessa kiireessä, viikolla sekunnilla, kaadan kokonaisen vesilasin tohon maahan. Ei naurata, mulla on 10 minuuttia aikaa lähteä mun pilatekseen. Ja mä haluan ottaa mun meikit pois, mulla ei oo, siis nää on viimeiset laput, kiva. Koska se on vissiin vähän tuommoinen rankempi, jos mä nyt niinku oikeesti ymmärsin oikein. Niin mä en mielelläni ikinä meikkaa, treenaa meikit päällä. Joten äkkiä nää paniikis pois. Mutta tosiaan kuosin yhden meikkivideon, kun yritin tehdä luomivärejä, jotka ei nyt selkeästi mennyt niin nappiin. Ja sit yhden kampausvideon mun IG:n puolelle. Eli ne tippuu sinne aivan pian. Oli kiva näyttää hetken tolleen silleen glamour tässä keskellä kaikella, mut nyt se oli ehkä 1,5 tuntia maks. Mitä mä hoijan 45 minaa. Kiitos.
vuoden mä oon asunut tossa kämpässä ja mä en pääse vieläkään yli, että me ollaan ylimmässä kerroksessa. Niin kun niitä lähtee, niitä portaita tulee alas. Niitä on ihan saatanasti. Eikä niitä niinku mitenkään nopeasti pääse, mutta kerkesi. Ja nyt kerkee myöskin tästä. Tästä mä oon jotenkin niin haipeissa tänään. Et oikeesti usko, mitä unelmuutta tänään tapahtui. Mä olin koko silleen eilisen, tai oikeastaan mä olin, no joo, olin eilisen ja sit niinku koko tän aamun silleen, please. Nyt sä näet jotain melkein. Siis please, et anna mulle siis jäätelöitä koulussa alennukseen. Ja mulla on jäätelöitä. Mä olin siis niin innoissani, koska siis mä jotenkin manifestoin. Mä kirjallisesti manifestoin. Mä olin silleen, anna please jäätelöitä. Ja siellä on tullut jäätelöitä. Ei sinänsä, että mä olisin syönyt viime viikolla just niinku kaksi tämmöstä, mutta mä rakastan jäätelöä. Huomenta! Kato tätä ilmaa. Siis onko ees ihanaa? Siis eikä se ihan. Onneksi otin muuten tämän mukaan, koska lähdin ilmaan ja siis mä olin siellä, että okay, täällä on ihan törkeen kylmä tuuli, että jos mä en laittaisi sitä, niin olisin kipeä. Nyt mä oon oikeastaan menossa sitten lounalle mun ystävän kanssa, josta mä oon erittäin innoissani. Mä en ole nähty hetkeen, tai siis viime viikolla, mutta siis silleen, me ei oltu päästy kunnolla niinku puhumaan, tiedätkö, kaikista muista jutuista. Koska mä en löydä nyt Oliviaa, niin otan tähän hetkeen fitti-checki. Kato. Kiki! Siis Adidaksen sampat. Mulla on kevätkengät jalassa, koska täällä on kevät. Okei, mä en kestä, mikä lounas oli. Siis oli niin ihanaa nähdä. Oli ihan vuotta, oli niin hyvä fiilis. Ja sit mä sain tietää jotain aivan käsittämättömiä juttuja. Siis niinku käsittämättömiä juttuja. Josta mä oon niinku silleen, että mä niinku tipun penkiltä. Nyt mä menen äkkiä hakemaan muutaman lahjan ja sitten mä menen katsomaan mun uutta kotia, koska mä tiedän, että tää on mun uusi koti. Vaikka tää ei oo vielä niinku mun koti, mut mä tiedän, että mä haluan tän. Tänne mä haluan. Tää saattaa olla mun uuden kodin hissi. Tää saattaa olla mun uuden kodin hissi. Niissä tietenkin tulee olemaan kaikki peiliselfien seuraavien vuosien ajan. Avain. Lukkoon. Okei, siis täällä oli jännää se, että mä kävin lukkosepältä hakemassa avaimen, jolla mä pääsin tänne sisään. Eikä täällä ole ketään munkaan, joten mä voin pyöriä ja mittailla tehdä kaikkea täällä niinku yksikseni. Yksikseni, ettei kukaan muu voi niinku teetä kattoo ja tuijottaa pyörästä, että mitä mä teen. Ei tuu paineita, tästä mä tykkään. Okei, mä oon ihan... Onks tää mun uusi koti? Mä en kestä itseäni, että mulla on mittajauha mukana, mutta aletaan mittailemaan, mitä tänne menee. Miten menee kaikki? Miten mä sisustaisin tänne? Never mind! Tää ei lähde tästä. Kato! Tää ei tuu niinku... Tää on mennyt tonne sisälle, enkä mä saa näillä kynsillä näitä. Fucking darken! Onneksi äiti tulee, niin se voi auttaa sit mua tässä. Ei tarvikaan äitiä. Kämppä on katsottu ja avaimet on palautettu. Tykkäsin tosi paljon, mut mä en tiedä, että niinku, miksi mulla on tämmönen silleen, no joo, mä voin muuttaa tohon, ja toi oli ihan hyvä, ihan kiva ja näin poispäin. Et se ei oo silleen, joo, todellakin niinku pakko, mut käytännössä se on samaan aikaan semmonen, niinku, ettei oo mitään semmoista tällä hetkellä saatavilla, mitä toi on. Jotenkin sit samaaikaisesti mä oon vaan silleen, mä en tiiä. Tai mä niinku, et mä tarvii kämpän, jos en halua olla koditon. Niin et käytännössä sit tosta mä saisin niinku heti kodin. Ja käytännössä tuleeks mitään parempaa, niin en mä usko kuitenkaan. Mut jotenkin ärsyttää, että mä en voi sillä tavalla olla silleen haipeissa. Mä haluaisin olla tosi haipeissa, niin se oli semmonen hyvä, kiva. Samaaikaisesti se on yksiö. Niin mä joudun jossain asioissa tinkimään yksinkertaisesti, koska se niinku tila loppuu, joka on ihan niinku ymmärrettävää. Ja silleen mä oon 21 täytän, niin en mä voi saada mun unelmia laista kämppää kuitenkaan.
Niin, et ehkä toi on niinku se täydellinen tähän tilanteeseen kuitenkin. En mä tiedä, pitää kysyä muutama tarkentava kysymys ja sitten tehdä päätös, joka pitäisi tyyliin tehdä niinku tän ja huomisen päivän aikana, mutta mulla on tunteja ja sekunteja aikaa. Tervetuloa mun kaaukseen. Mutta katso! Mun kengät on pilalla. Mä pilasin mun kengät edes ilman, että mä niinku tajusin. Mä oon vihanen itselleni. Siis. Moi. Mihin me ollaan menossa? Treenaamaan. Me ollaan menossa Björnborgin kanssa treenaamaan. Trippään. Eli mennään kuolemaan. Kirjaimellisesti. Jee. Yeah. Ollaanko me edes ystäviä, jos me ei kävellä yhdessä, mutta molemmilla on kulkeet? Kyllä, ollaan. Okei, me ollaan melkein elossa. Jos mun peppu oli niin tulossa ton treenin ajan, mä olin silleen, että oikeesti, siis jos tän jälkeen mä en oo Kim Kardashian tai sitten mä oon silleen niinku, et mulla ei peppu, kun se on tippunut pois, niin siinä on kaksi mahdollisuutta. Mut oli kyllä tosi hyvä treeni, vaikka jotenkin mulla oli tosi voimat olla, et silleen mä olin silleen, että pispun voimat on, vaikka mulla on voima, et jotenkin oli vähän heikompi. Ja mä nyt yritän tietää mun mielessä miettiä silleen, että mulla on vaan tietää sen kuukausi sitten semmonen vaihe, että mulla ei oo vaan voimaa. Niin, et sen takia, että kaikki on muuten silleen niinku ihan hyvin. Ja se on vaan sen pikkiin. Mutta tämän jälkeen mä oon kyllä silleen, siis nukahdan. Nukahdan, joten mä juoksen suoraan nukkumaan. Okei, tästä olikin ihan crazympi viikko, mitä mä oletin. Niin, tuli paljon materiaalia. Et nyt on niinku semmonen vlogi-vlogi-putki, et huhhuh. Koska tää video on jo niin pitkä, niin mä ajattelin vähän jakaa tätä illaa vähän useampaan otteeseen. Joten ihanaa, että mä oon saanut jakaa tän hetken sun kanssa. Ja jatketaan seuraavien päivien parissa sit taas ensi viikolla. Joten paljon ihalleja ja pusuja ja kaikkea muutakin.